napataan tuosta näytöstä pari kertaa ja me päästään tähän lukitusnäkymään. Ja lukitusnäkymästä me päästään avoimiin sovelluksiin niin, että me vedetään tästä ruudun sivulta. Näin. Ja tässä näkyy Nokian perinteinen sovellusnäyttö, eli tämä on se näkymä, mistä me voidaan siirrellä applikaatioita, avata niitä ja muutenkin hallita kaikkea, mitä tapahtuu tässä laitteella. Eli noin mä vähän siirtelin niitä, tuossa pystyy ottaa niitä pois ja myös totta kai lisätä lisää applikaatioita ovikaupasta. Eli tämä on hyvin perinteinen Nokian näkymä. No seuraavaksi tapahtuu vähän mielenkiintoisempaa, eli me mennään tämmöiseen Events-näkymään. Eli tässä Eventsillä tapahtuu periaatteessa kaikki, mitä sun kaverit tekee. Eli tässä on lista, jossa tällä hetkellä näkyy mun Facebook-kaverit ja kaikki niiden viimeisimmät updateit. Tähän näkymään voi lisätä Twitter-updateit, erilaiset RSS-updateit, periaatteessa kaikki, mitä netistä tulee näkyville. Ja tässä samassa näkyvässä myös tulee näkymään, jos sulla on missattuja puheluita, tullut uusia e-maileja tai muita notifikaatioita. Voisin itse asiassa näyttää tässä sinisellä laitteella. Mulla on mun oma simmi täällä. Tästä vedetään viestit auki vaikka näin. Niin tästä samalla tavalla tosta näkymästä, mennään siihen takas, niin tässä näkymässä näkyy esimerkiksi, mulla on 3 kalenterimerkintää, mulla on tullut pari soft-updatea ja 1 puhelu, jonka mä oon missannut. Eli tässä samassa näkymässä näkyy sosiaaliset updateit Facebookista, Twitteristä, RSSstä ja myös notifikaatiot, eli tietynlaiset muistutukset siitä, eli mitä on tapahtunut sun laitteella. Ja tää on tosi makea, sä pystyt tosi helposti ja koko ajan näkee, mitä sun kaverit tekee. Sun ei tarvitse avata erillisiä applikaatioita välttämättä, vaan kaikki näkyy yhdessä listassa. No se kolmas näkymä nyt, mikä tässä on ehdottomasti mun suosikki, eli multitasking-näkymä. Ja tässä multitaskingissa näkyy kaikki sun avoimet applikaatiot ja sovellukset. Ja se, mikä tässä tekee tosi hienon on, että ne on kaikki päivittyy reaaliajassa. Mä näytän täällä toisella laitteella vähän paremmin, eli täällä multitaskingissa mulla on esim. Kartta auki. Tää näyttää tällä hetkellä Singaporen karttaa ja tässä mä näen, että missä mä oon ja mitä mun ympärillä näkyy. Eli 3D-kartta näkyy tässä. Ja applikaatiosta pääsee pois niin, että täältä ruudun sivusta vetäsee. Eli kuten huomaa, niin tässä ei ole nappuloita missään tässä näytöllä, vaan tää on kokonaan yhtä näyttöä tää etupuoli tästä laitteesta. Ja nyt mä menen mun browseriin. Rotatoi oikein näin. Ja browseri toimii hirveän nopeasti. Tässä näkyy zoomit ja muut. Ja totta kai sulla voi olla useampia browseri-ikkunoita auki samaan aikaan. Ja taas kun mä vedän sen sivuun, niin täällä näkyy muut browseri-ikkunat ja muut applikaatiot, mitä mulla on auki. Tässä multitaskin näkymässä on myös toisenlainen näkymä. Eli jos sulla on paljon auki ohjelmia niin kuin mulla, niin tekemällä tämmöisen pienen zoomausliikkeen, niin näkyy vähän tarkempi näkymä, eli mitä kaikkia on auki. Yksi ehdottomasti mun suosikki toiminnallisuuksissa tässä on Facebook-chatti, ja se on integroitu tähän niin, että mä näen tässä mun kaikki Facebook-kaverit, mä pystyn chattailemaan niiden kanssa, ja mulla pystyy olemaan monia chatteja auki samaan aikaan. Samalla tavalla kuin mulla voi olla SMS-keskusteluita, mailikeskusteluita, ja nämä kaikki näkyy tässä multitasking-näkymässä. Ja mun mielestä tää on ehdottomasti paras tämmönen multitasking, mitä missään puhelimessa on tehty, koska se on samalla tavalla, se on hyvin helppo. Sä näet kaikki, mitä tapahtuu samaan aikaan, ja ne on kaikki reaaliajassa päivitty. Tästä avataan esim. Video. Näin mä laitan sen soimaan tosta. Tässä näkyy video meidän fonteista, miten niitä on tehty. Vähän uudistettu. Ja nyt kun mä alan vetää tätä videoa pois, niin näkyy aika selvästi se multitasking. Eli meillä on live-video tässä, vedän sen pois ja takaa tulee mun muut applikaatiot esille näin. Ja samalla tavalla tässä on Facebook-applikaatio, joka näyttää mun Facebook-feedin, on kello, video oli tässä, mulla on kuvat täällä. Eli kaikki mitä on viimeksi tehnyt, niin nousee tonne päällimmäiseksi vasemmalle. Eli siinä on helppo aina huomata, että mikä on se asia, mitä sä oot viimeksi tehnyt, niin sä annat kohoa tonne ylös. Ja nämä 3 näkymää yhdessä, eli sovellukset, tapahtumat
ja avoimet sovellukset, eli multitasking. Nämä yhdessä muodostaa semmoisen kokonaisuuden, jota on mun mielestä hirveän helppo käyttää ja tekee tätä käytöstä hirveän intuitiivista, se on tosi nopea oppia, mutta samalla se periaatteessa näyttää, ei ole kahta samanlaista laitetta, eli se tapa, millä sä itse käytät tätä laitetta, niin muokkaa näitä näkymiä reaaliaikaisesti. Eli se tekee samalla hyvin persoonallisen ja helpon käyttää. Ja paras tapa totta kai kokeilla itse, ja kannattaa mennä tämmöiseen osoitteeseen kuin swipe.nokia.com, ja siellä sitten pystyy itse vähän kokeilemaan, että miltä tämä UI oikeastaan toimii, ja sitten totta kai heti kun on mahdollista, niin kannattaa mennä itse kokeilemaan myös kauppaan tätä laitetta. Mutta tässä me ollaan haluttu tehdä laite, joka on helppo käyttää, se on monipuolinen ja se on tehty kaikille. Eli kuka tahansa pystyy ottaa tämän laitteen ja oppia sen käytön hyvin lyhyessä ajassa.